Moro, mä oon Teresa ja mä ajattelin nopsaan kommentoida Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Anderssonin ja sijaistavan Jussi Saramon esiintymistä ykkösaamussa. Oli siinä niin käsittämättömän kummallisia kommentteja ja ajattelin tehdä tämän jo ihan senkin takia, että tuolta Vasemmistoliiton puoluetoimistolta kurmuutettiin mua Twitterissä tämän asian ruotimisen Takia ja tuota, väitettiin tarkoitushakuiseksi ja, ja kontekstista irrotetun pätkän kommentoijaksi ja, ja ties mitä ja ties mitä, niin katsotaanpa, että mitä se Jussi sitten ihan oikeasti sanokaa. Vielä elvytetään, mutta julkisen talouden tasapainotuksen aikakin tulee. Milloin se teidän mielestänne on? Hallitus on sitoutunut siihen, että se tapahtuu tämän vuosikymmenen loppuun mennessä. Hallitus ei silloin enää ole... Alla. Ei kyllä, mutta totta kai pitää aina vastuullisesti katsoa eteenpäin, että seura on sellainen, että se on realistisesti toteutettavissa ja siinä on järkeä. Kas niin, Virkaa tekevä opetusministeri ilmoittaa, että hallitus on vastuullisesti sitoutunut tasapainottamaan julkista taloutta joskus sitten kymmenen vuoden päästä, joskus sitten vuosia vuosia sen jälkeen, kun tämä hallitus ei ole enää edes vallassa. Jokainen tykönään totta kai ymmärtää, että ei tämmöisellä täysin päättömällä talouspolitiikalla pikavippipolitiikalla ei ole minkäänlaista tekemistä vastuullisuuden kanssa. Tämä on käytännössä semmoista, että nyt velkarahalla vasemmistohallitus rällää mielimäärin ja sitten vaikeat päätökset ja, ja, ne talousongelmat ja muut, niin ne jätetään tuleville sukupolville, tuleville hallituksille poissa silmistä ja poissa mielestä. Ja jokainen tietysti ymmärtää, että minkälainen möykkä kuuluu sitten vasemmisto-oppositiosta, kun ne, ne tota, sopeuttamistalkot oikeasti joudutaan aloittamaan tässä lähivuosina. Tietysti sitten, kun he eivät enää itse ole vallassa, mutta se, se epäinhimillisestä ja äärioikeistolaisesta kuristamispolitiikasta tulee olemaan aivan korvia huumaava. Mutta muistakaa, että niitä leikkauksia tehdään aikanaan sen takia, että niitä leikkauksia ei tehty tämän hallituksen toimesta nyt. Mutta olihan sillä muutakin. Katsotaanpa. Et nythän kukaan ei voinut silloin, kun nämä tavoitteetkin on tehty, niin arvataan, että tulee tämmöinen valtava maailmanlaajuinen globaali pandemia. Tämäkin on tämmöistä kummallista tolppien siirtelyä ja väistelyä, että ei tietenkään kukaan arvannut, että globaali pandemia tulee juuri nyt, mutta globaalia pandemia on äh, uumoiltu jo tässä pitkän aikaa, joitain vuosikymmeniä, ja jokainen tietää, että talouden syklisyyden takia niin meillä tulee talouskriisejä, silloin tällöin välillä tulee taantumia, saattaa tulla jopa lamoja, ja just näihin kriiseihin valmistautumisen takia me yritetään pitää meidän talous, meidän kansantalous, julkinen talous kunnossa, meidän järjestelmä kunnossa, yritetään tehdä niitä rakenneuudistuksia, jotta meidän meidän yhteiskunta olisi kestävämpi näitä kriisejä kohtaan. Ja jälleen kerran, Aina kun näitä rakenneuudistuksia on yritetty tehdä, niin Jussi Saraamon edustama puolue, Vasemmistoliitto, on ollut yhtenä kovimpana äänessä vastustamassa minkäänlaisia muutoksia, mitä tämän kriisikestävyyden nimissä on yritetty tehdä. Ja nyt ollaan tässä tilanteessa, että, että sitten käytetään poliittisena tekosyynä ja keppihevosena sitä, että kun ei me tietty, milloin se kriisi tulee. Tai ihan yhtä tyhmää, kun me äh, tuota, ei budjetoitaisi yhtään äh, talvelle lumeen auraukseen äh, rahaa tai, tai tuota, tienhoitoa. Ja sitten kun tulee ensimmäiset lumisateet, niin sitten voivuteltaisiin, että kun ei me tietty milloin ne lumet tulee, niin ei me sitten otettu yhtään, yhtään huomioon sitä, että jouduttaisiin auraamaan. Tämä yhtä tyhmää ja yhtä lyhytnäköistä politiikkaa ää, Saramolta ja Vasemmistoliitolta. No, joka tapauksessa. Olihan siellä sitten vielä se kolmaskin juttu. Katsotaan. Ja kyllähän Suomi on nyt siinä hyvässä tilanteessa, että me ollaan sekä tietysti terveyden kannalta, mutta myös talousmittarit talous näyttää, että me ollaan selvitty tästä ainakin tähän asti poikkeuksellisiin hyvin. No Jussi Saramo, ikävä kyllä tässäkin asiassa heittää savuverhoa todellisuuden Ylle. Ei kyse ole pelkästään koronakriisistä, siis huolimatta siitä, että Suomi on siitä ehkä selviytynytkin kohtuullisen hyvin noin niin taloudellisilla mittareilla, niin meillä on silti kaksi kriisiä. Meillä on koronakriisi ja meillä on kestävyyskriisi, rakenteellinen kestävyyskriisi. Ja nämä molemmat tapahtuu riippumatta toisista ja molempiin pitäisi pystyä reagoimaan, mutta tällä hetkellä hallitus on piiloutunut täysin sen koronakriisin taakse, jotta sille rakenteelliselle kriisille ei tarvitsisi tehdä yhtään mitään. Ja tämä oli nähtävissä jo ennen koronaa. On Jussi Saramolta täysin älyllisesti epärehellistä yrittää piiloutua koronan taakse, kun tosiasia on se, että Sipilan hallituksen aloittama julkisen talouden sopeutusohjelma ja rakenteelliset uudistukset, jotka parantivat työllisyyttä ja niin edespäin, niin tämä hallitus aloittaessaan lopetti sen kehityksen ja käänsi julkisen talouden jälleen kiihtyvän velkaantumisen tielle. Silloin ensimmäisen. Budjettinsa, kun tämä hallitus teki 2019, niin tämä oli 2 miljardia euroa vajaa ja tuota, ei ollut mitään työllisyystoimia, ei julkisen talouden sopeutusta, ei yhtään mitään. Ja silloin puhuttiin siitä, että tämä hallitus ei näköjään aio tulla tekemään tälle kestävyysvaiheelle yhtään mitään. Ja, ja mä, tuota, mä kirjoitin tästä asiasta Liberan blogiin jo 2019 lokakuussa, että tilanne on heikko ja heikkenee tämän hallituksen päättämättä jättämisellä entisestä. Ja me voin tämä vielä, vielä, tarkistaa. Siis, kesällä 2019 valtiovarainministeriön talousraportissa uumoiltiin, että työllisyysaste on tämän hallituskauden lopussa 73,3 prosenttia ja velkasuhde, julkisen talouden velkasuhde pysyy alle 60 prosentissa. Ja puoli vuotta myöhemmin, tai oikeastaan vajaa puoli vuotta myöhemmin, syksyllä 2019, samoilla tunnusluvuilla, niin oltiin menossa jo heikompaa suuntaan. Ja sen jälkeen budjettirihessä ei tehty mitään. Joten on, on aivan turhaa tuota, Jussi Saramolta jotenkin vedota koronakriisiin. Tätä meidän Ongelmaa ei oltu ratkaisemassa ennen koronakriisiä, siis tämän vasemmistohallituksen johdolla ei kestä olla ratkaisemassa nyt. Ja Jussi Saraamo tietää itsekin, että sitä ei olla ratkaisemassa myöskään koronakriisin jälkeen, jos vastuu annetaan vasemmistolle. Sen takia äh, tämä hallitus on sysännyt kaikki nämä tuota, vaikuttavat äh, toimet seuraaville hallitukselle. Yrittää kertoa meille, että et hallitus on vastuullisesti sitoutunut äh, tasapainotustoimiin sitten joskus kymmenen vuoden päästä. Se on aivan bulssettiä. Ja, ja mä edelleen muistutan. Meidän ä, Suomen kehitys tässä talous- ja työllisyyspolitiikassa on äärimmäisen heikko ja tämä on se meidän niin kuin, todellinen ongelma, joka tapahtuu koronakriisistä huolimatta ja joka pitäisi pystyä ratkaisemaan myös koronakriisistä huolimatta ja koronakriisin aikana myös. Suomen PKT-kehitys ja muista pohjoismaista jälkeen ja verrokkimaista. Meidän työttömyysaste on muita Pohjoismaita korkeampia, meidän työllisyysaste on myös heikko, meidän ostovoima on heikko, meidän verotus on korkeata ja niin edespäin ja niin edespäin. Nämä ongelmat on ratkaistava huolimatta koronasta ja huolimatta siitä, miten meillä jollain äh, kapean aikavälin mittarilla on koronan hoidossa mennyt. Ja tätä kysymystä mun mielestä journalistit ei ikävä kyllä osaa kysyä tämän hallituksen edustajilta ja, ja sitten joudutaan tyytyyn tämmöiseen selittelyyn siitä, miten on jollain... Äh, tota, kapella mittarilla mennyt tämän kapeen aikaikkunan koronakriisin hoidon aikana. Et tämmöstä. On tää aivan, aivan käsittämätöntä touhua ja mun mielestä ei hallitus voi enää piiloutua minkään koronakriisin taakse, vaan ei kas koskaan pitänyt voidakaan, vaan koko ajan pitää tehdä niitä rakenneuudistuksia, jotta tämä meidän kestävyysvaje ei tuhota tätä meidän hyvinvointiyhteiskuntaa. No mutta, tässä lyhyesti täältä tällä erää, te tiedätte tykkäykset Peukut kommentit, jaot, kaikki muut hyvät. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.